kilpailun ensimmäinen osalähtö. Suomen hevosten Oriinen 2100 metrin ryhmä on jo poissa, kaksi hullu mies. Ja mukana ovat Keisar, Köppinen, Tapsan tahti, IP-lento, Suivikas, Jokivarren kunkku, Kamri, Rapinaatos, Leon Salama, Vieskerin valo, Tuli Ritari. Ja matkaa lähtölinjaan on runsaat 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja aivan omaa vauhtiaan avaa auton takaa 7 Jokivarren kunkku, joka heittämällä keulaan. Laukka numero 5, IP-lento. IP-lento laukalla ulkoradoille. 8 Kamri pamauttaa ulkoa johtavan kantaan. IP-lento selvittää raville. Ja sitten kolmantena tulee numero 6, Suivikas. Sitten toista rataa 3, Köppinen. Seuraavana IP-lento laukkaa uudestaan kaarteessa. Uusi laukka IP-lennolle. Ja sen tilanne vaikuttaa nyt tukalalta. On ravilla kolmannella, mutta sitten tulee taas laukka. Hylätään numero 5, IP-lento Antti Teivainen ja syynä liiat laukat. Numero 5, juoksu on hylätty. Puolikka väliaika, se on 21,01. Keisar löytyy kolmannesta sisältä. 4 Tapsan tahti toista rataa kolmantena Köppisen perässä. 10 Leon Salama sisärataa pitkin. Neljäntenä hevosena sitten 12 Tuli Ritari tulee lähinnä. Se on nyt toisella radalla. Seuraavina ovat 9 Rapinaatos ja 11 Vieskerin valo. Maalin on matkaa reilu 1300 metriä ja 7 Jokivarren kunkku Jorma Kontio rattaillaan hallitsee tilannetta. 8 Kamri on johtavan takana, toisella 6 Suivikas ilman selkää, 3 Köppinen toisessa ulkona. Sitten toista rataa pitkin kolmannessa ulkona, 4 Tapsan tahti, 12 Tuli Ritari perässään. Kierros on täyttymässä, Vieskerin valo toisella radalla, seuraavana on viidennessä ulkona ja 1000 metrin väliajaksi kellottaa Jokivarren kunkku 23,5. 8 Kamri johtavan takana, sen rattailla Tuomas Pakkanen, 6 Suivikas, Terho Rautiainen toista ilman selkää, 3 Köppinen, Ari Moinainen toisessa ulkona, sisärataa pitkin kolmantena numero 1 Keisar ja kuninkuuskilpailussa ohjastajana debytoiva Hannu Torvinen, sen takana 10 Leon Salama, Hannu Hietanen, sisärataa viidentenä 9 Rapinaatos Jarmo Saarela, kolmannessa ulkona 4 Tapsan tahti Tapio Perttunen, 12 Tuli Ritari Esa Holopainen tulevat neljännessä ulkona ja sitten 11 Vieskeri Valo Pertti Niveri päättävät joukon ja pikkuhiljaa havitellaan hyökkäykseen kolmannelle. Ja junan johtajaksi lähtee numero 4 Tapsan tahti. Tapsan tahti kolmatta ensimmäisenä. Perään ankkuroituu taustalta numero 12 Tuli Ritari ja väliaika on kolmannelle viidelle sadalle 27,5. Jokivarren kunkku saa hölkkäällä keula paikalla, kun lähdetään viimeistä puolikasta kohden, mutta pikkuhiljaa peltejä avataan. Johtavan takana on numero 8 Kamri. Suivikas toista rataa, Köppinen sen perässä. Tapsan tahti tulee kolmatta, Tuli Ritari ja Vieskerivalo myöskin. Keisar kolmas sisällä, Leon Salaman lähinnä, sitten 9 Rapinaatos joukko viimeisenä, kun on 300 metriä matkaa maaliin. Jokivarren kunkulla näyttää tällä hetkellä olevan tilanne täysin hallinnassa. 8 Kamri johtavan takana. Suivikas runnoo toista rataa. Sitten Köppinen, se on pussissa. Kolmatta rataa kirikamppailu. Mitalisijoista 4 Tapsan tahti, mutta se ei enää saa otetta kärjestä. Ja nyt antaa Kontio menoluvan. Jokivarren kunkku vastaa siihen alukkaasti, mutta Suivikas ei luovuta. Kamri on johtavan takana. Jokivarren kunkku, Suivikas, kiri voittokamppailuun. Häviää täpärästi. Voittaja on Jokivarren kunkku. Viimeiset 500 metriä